Täällä vielä hereillä ollaan. Kello lähestyy 6. Voisiko sanoa, että kello on 5:30 nyt? Joo. Retkeltä palailtu ja vielä on parit tossa jäljellä. Hyvin riittää tälle illalle. Nyt loppu tissuttelut taas kohta. Tässä vielä parit ottais. Miten se totuus on? Sokeritkin on ihan normaalit, 7 pintaa. Yhden leivän joutui päivällä syömään, kun meillä mennään jo alas vähän ja näin. Toisaalta ihan 5/5 tää päivä mennyt. Viskitkin tuli otettua naapuriin taas ja itsekin otettu taas seuraavaksi pari korkillista. Siellä on emännät selällä ja selisee lattia, mutta ei siitä sen enempää. Normaali. Ei onneksi mun emäntä, mutta selisyli. Täällä on vielä muutama. Kylmä on kyllä. Ale ku kyrpä. Ale kyrpää siinä. Saatana. Nyt voi juoda taas huolella. Tätä ei nosta sokeria enää. Heikon nenää. Kyllä, kello juu. 6 pintaa lähestyy. Sitten vielä 3-4 tuntia näillä näkymin käkäilee, niin voi käydä totaalisesti seulasi lähtee nukkumaan niin sanotusti. Nyt on pilves taivas. Ei taida se kuu laskeutua ensi yönä pello. Muuten, nyt tuli mieleen. Vittu näin hauskaa unta viime. En muista onko maininnut missään videopätkässä tänään. Perkele meitsi oli seniorin kanssa tekee moottoripyörää viime yönä. Oli muuten hauska uni, saatana. Tiedätte varmaan sen telkkariohjelman, mikä on rakentanut niitä soppereita tää. Mikä saatana kun dementia. Orange Country joku vittu. Seniorit, mitä siellä on? Vittu oli miten oli kännystä sulla on. Vittu oli seniorista huippupyörä, oli hauskaa kun siinä unessa oli. Vittu oli kiva juttu, perkele. Päätin hyvä kun herää tätunta ja unohda. Oli hauska, tuli kuule hieno pyörä, vielä kun sen muistaa tarkemmin. Perkele, se on kyllä hauska, on muutenkin ihan hyvä. Tehtiin seniorin kanssa 200 moottoripyöräsopperi, joku saatana oikein metsin malliin. Vittu, ei mitään, mä en dikka niitä silleen. Näin. Mitäs tässä muuta höpöttäis teille? Kaikki viitti kertoo. Ilma on hyvä. Nyt on joku 5-6 astetta. Se on jees. Autokin käy ihan eri lailla kuin 30 pakkasille. Ne oli liikaa vittu. Nyt voi ilman piuhaakin jopa käynnistellä silleen rehellisesti, ettei vituta. Mitäs muuta? Siinä on leikkaisia laatikkoja. Näin! Otsalamppu kaivoo joskus, sun pimeys jo vallitsee tuolla pihalla ja... Mitä? Näytetään tilannepäivitys tässä. Sanoanko mä veikkaan jotain? Kaikki jees. Haluatko videolla? En. No en mä sua kuvaa. Tällästä! Jos tässä vielä noin olisi saatana helvettiä tänään näin näkymiin. Kumminkin kello ku... 5:30! Tää kellohan voi olla ihan mitä vaan, mutta... Kun te ihmiset katsotte näitä mun paskavideoita, niin... Kellohan voi olla ihan mitä vaan ja... Näin ja... Tää on ihan feikkiä kaikki. Joo, jatketaan taas. Se on moro.